Jakso 3. Varjokuningas. Mä näen jotain valkoista. Voitko olla joskus hiljaa? Tää on vaikeeta. Mä näen jotain risaa. Jos sensei tuntee tien seuraavalle aseelle, miksei se ohjaa laivaa? Me vaan seilataan sinne tänne. Sensein viisaus ylittää omani. Spinjitsun vahvin liike saavutetaan vain yhdistämällä kaikki 4 elementtiä. Maa, jää, tuli, salama. Mitä käy kun ne yhdistetään? Luomisen tornado. Voima luoda jotain tyhjästä. Ei kai. Jos se tehdään väärin, seuraukset voivat olla hirveät. Hirveät seuraukset. Just. En ollut mä. Teiks mä ton? Et. Tulimme perille. Joku on jo käynyt täällä. Shurikenit. Meitä seurataan. Mennään! No niin! Katso! Tule sensei, tanssi! 1 ase on jäljellä. Pitää levätä. Sensei! Hei, sun pitää myöntää, että me piestiin 10. Tuu nyt vaan, näytä liikkeitä. Kaipa minä voisin. Tämä onkin erikoinen liike. Jos se tehdään väärin, niin ovatko seuraukset hirveät? Sei! Oliks toi vitsi? Huumorin taju, sä löysit sen. Ja lantio liikkuu näin. Joo, ja tästä se lähtee. Huhu. Jää, ympäri. Haha, jalat näin. Kai. Häh? Kai. Mitä? Mun pitää mennä. Nia, odota! Hidasta! Mihin sä oikein juokset? Nia, missä sä oot? Kai. Nia. Nia! Ei hätää. Olen täällä, veli. Garmadon. Unohtuiko jotain? Sä et voi satuttaa mua. Sä oot karkotettu ansassa Manalassa. Ja siksi sinä irrotat tulimiekan minulle. Enpä usko. Oletko ihan varma? Kai! Nia! Jos et irrota miekkaa, miten voisit rikkoa armaan siskosi kaaleet? Se on selvä ansa. Pääsen irti itse. No joo, on tiukka. Nia! Tik-tak, tik-tak. Ninja go!
Seuraa. Kuule, en oo menossa mihinkään. Sä oot voimaton! Pelkkä varjo! Varjojakin voi käyttää. Kai, varo! Pysy siellä, Nia. Seuraa paikka, päätä nyt jo! Epistä! Ai, pyydän anteeksi. Veli, suojelet yhtä, mutta entäs toiset 3? Turvassa, kaukana kynsistäsi, Garmadon. En olisi niin varma. Nää taitaa olla nyt Lordi Garmadonit. Veljeni ei saa yhdistää 4 asetta. Ne pitää erottaa. Herää syvyyden vartija! Miekka varastetaan! Älä päästä heitä pakoon! Nuola sortui. Meillä ei ole vaihtoehtoja. On yksi. Sensei, mitä sä teet? Senkin helmö! Jos hän tuo toiset aseet tänne, sitten minä vien tulimiekan Manalaan. Se olkoon uhraukseni. Ei, vaan mun. Mä en ois saanut tulla yksin. Älä tee tätä. On oltava toinen keino. Tapaamme siis siellä, veli. Se on mun syy. Sensei ei kestä siellä pitkään. Unohda, sensei. Entäs me? Tuli temppeliin! Veljeni vei tulimiekan Manalaan. Pian! Palaa tänne ja yhdistä aseet ennen kuin on myöhäistä. Kohteen vaihto. Manalaan! Mitä sun aseelle kävi? Kiva. Mitä nyt? Nyt häivytään täältä. Jay, ennen kuin teet sen, kannattaisi varoittaa. Mennään! Vauhtia! Pitää lisätä vauhtia, jotta päästään Manalaan! Tuolla noin! Lisää vauhtia! Ei me päästä kotiin muuten. Mitä nyt? Kimppuun! Ninja go! Okei. Tän takia on avaimet. Hei, go! Jay, anteeksi en nähnyt.
Terve! Älä turhaan sano. Tiedän. Hävittiin.